Terve taas kaikille. Tää on sitten tämmönen pieni ilmoitusvideo. Ja kattokaa kuinka siinä on pyörissä. Joo, lähdin kaverille tossa. Mitäkös kello on? Mitä kello on? En mä tiedä. Minä en näe. Minä olin vähän värisokea. Eikö topas? Siitä on jo tunti. Kohta 4 se on. Ai jos mä oon lähtenyt pitkälti sitten tänne. Joo, ja nyt... Hyvä olla tänne näin. Oli ollut ihan... Hitsi hauskaa. Hei, mennäänkö säikyttää porukkaa? Joo, ei. Ei ihan. Mikä tää on? Mikä pirkule tää on? Kaivo. Näytä. Hyppää sisälle ja kaivo. Onks tää auki muka? Älä! Ja kautta sit pois, sinä voi tippua. On joo, mutta hyvä piha. Se on sitten siinä. Morjes.